Se haluaa sen uuteen kämppään sellaisen anime-tytön, joka sanoo siellä semipaskan englannilla. Nice, buddy! Kun tyhmiä nää viota, kun ei ammus. Elämä on ihan vitu peruna. Me ei nää sun. Joo. Aijaa! Okei. Pukkasin yhä. Kuolta. Meni siinä ei näy. Näkö. Okei, kuole. Kuole. Rokkasen. Ahaa, katos perhän. Kannaa tätä. Ja täällä on joku itseasiassa. Onko? On. Siis, missä on? Eiku. Mitä vittu, onks toi väiktoja? Vittu, hirveä psykaas. Mä oon ihan varma, että tossa on joku. Psykaasit tulille. Mä en ota riskejä. Pum pum. Onks toi voi? On tossa! What? Herra jumala. Missä me ollaan? On se karttalla. Tuolla on yksi tyyppi. Mä en näe se. Nyt se on kuollut. Oi vittu, se on tossa. Missä sen kaveri on?
se kaveri on veessä. Tosi lähellä. Oi, tuo näkyy yksi. Miss? Kuoli heti. 3.30. Northis suoraan. Aha. Seläs. Seläs. No, jäi taakse. No vittu. Liikkuu, tulee tänne päin. Tulee. Nyt se on jo tossa, näkee. Vittu. Mä tulen sen taakse. Älä liiku. Vittu. Mitä vittu? Se kuoli heti. Iistis. Pelaaja pelaa. Missä? Kaksi pelaajaa Nordissa. Au. Se niinku jää vaan seisomaan tohon tolleen. Joo, se menee. Ei vittu. Tapoin. Okay, we're gonna drive to the building now. I'm Pickle Rick! Shut up. Jesus fuck. Pickle Rick! Yeah. There's one in the upper floor. I shot him in the dick. One is in the next corner, behind the corner. Yeah. Amps, grenade. One is knocked. Damn it. He's inside. He's knocked. Yeah. Don't move. Somebody once told me, and all this girl I love me. What? Are we going? Or no? Yeah. I hate the sharpest tool in this chair. Why are those people fucking? Oh, there's also people in. Just killed him. Yeah. I saw him. What a good drive by. Yeah, boy. That was fucking good. What? What happened? I killed the last guy. Valmakkoon. Jokaisen planeetalla on eri. No kaikki tehdään niin kuin ihan halva. Joo. Yeah. Jump! I was just saying you're gonna die on the right on the line.
There's one more. Fuck yeah! Yes! You are the good man. It's time. Makaa tuo. Istus. Se on vitulla. Kuoli. Tule Johnnelle päin. Nice. Ei, siis kohti se. Vaikka sun antsi sun selkää tulee oikealta. Mä olen tänne lopuun. Mä tulen vahin. Helvettiä. Oli. Täytyy. Oliks sillä kilipukkuja? Ei, mut... Tai en mä tiedä. Tää kilmi. It's right here. Nice car. Oh shit. Someplace, you guys. Where? What? Yeah, there is. Maybe we should loot that guy. Right side. Amps. What the fuck? Metal flag. Fucking serious? Yeah, we won. Easy win. Good job. Mikä asia sulla on? Mulla on mini ja AK. Onko se 8x kapea sun mini? No kai mä voin ottaa, jos mun on pakko. Sit vaan pitää löytää semmonen. Tossa! Voi mut. Vittu ihan oikeas tapa itses. Kuole. Kivikin on muuten aika hyvä. Tää on kiven takaa. Tää auto ja sinne kiven takaa, oi vittu. Vittää puulla joo. Nice. Mitä? Tappas. Ai hyvä. Se oli joku net... Onks se net emmulla vaan se nimi? Flashbang! Tämä on niin. Kuolen ihan vitun nopein. Tuo veden yli, tuo hiekalle. Oi! Voi vittu teidän kaa. Mä näin se. On tuossa pihassa pyöri, unit on 2. Ei ku... Ja nyt se tulee kolmas. Se on tää alakerros, mä asuin kerran haulikolle. Joo, krokkasin.
Sain osuman siihen yhden. Noni. Vitu oli juoksaa. No, olkoot siellä. Osu taas sitä päähän. Osuit juu. Sun vasemmalla puolella Anssi näkyy, kun juoksee tyyppi. Mä katon vaan. Ei kun ei se on pusku, sori. No nyt se. No. Brings on many changes, and I can take or leave it if I please. You are dead, you will swell. I will kill you, I will kill you. You will die as well. Yeah, I will fuck you up too, mate. Yeah, this is savage. No, keep going. Come on, let's go. I've been in this place before. Oh fuck. Just stop. Se toi missä. Pihalla kuoli. Let's go. Mä hän vaan juoksi. Ei ole tappuna. Mennään. Tota sitä päätä. Oi, se on mapa! Mä otan pihan. Ei! Mä en tiedä, pitää pelastaa! Se ei näe mua. Ei taas mä tullut. Toinen kratkas. Bye bye. Uskaa vaan tonne, että kuolette. Kuolette sitten ne. Joo, tonne. Tää on moi. Toinen on siinä vasemmalla kivellä. Just siinä. Nice. Nice. Easy. Mut siellä on vielä yksi jossain. Ei oo. Ei nyt ole. Mitä kuulitko suoraan? Varas sillä on AVM, se oli kaikki. Osui. Nice. Nice. Easy.